niin on tällainen liikkeellä. Vahvan näköistä menoa 60 metriä. Mutta Paimalaisen siirtymän jälkeen on pienoisia vaikeuksia. Kuitenkin matka jatkuu jo 8 metriä. Mutta aivan 8 metriä seistymää tänään. Yllätä, mutta se on tuon tuloksia. Ja Niilo Rantanen ilmoittaa, että tuo ensimmäinen veto hänellä oli tekstiveto. Mutta tämä on todellista vetoa sitten, kun Arttu Hopisto päästelee. Ei yllä enää ihan 80 metriä. Vedon pituus 77 metriä, 94 senttiä. Eli jää reippaasti. Veti tällä laitteella 100 metriä 89 senttiä, mutta hivenen kevyempänä. Tää eli paino liukumalla. Hyvin tulee vettä täällä.
73, 31 oli viitamme Letton vedon pituus. Ja näinhän voi ensimmäisenä sanoa vielä, mitä siellä meni jo lähtöisellä maailmassa. Kaikki on valmista. Niilo Rantasen vetoon. Ja kilpailun vetoina tämä on näiden kovaa kurin kisojen viimeinen. Tämän jälkeen tulee vielä näitä näytösvetoja. Mutta nyt on hyvässä vauhdissa Rantanen. Mutta niin kuin aiemminkin, niin 60 metrin jälkeen tulee jo vaikeampaa. Ja 90 metriä on. Ja Rantanen tavoitteena, sitä Rantanen ei saa, mutta näin. Kamettu ottaa toisen voita, mutta me tässä Kouvalan kurin kilpailu. 81-84 oli tuon Niilo Rantasen toisen vedon pituus. Näinhän kuittaa katkuspaikkuun tässä ylipaikkuun tuohon